Moi ja tervetuloa uuden videon pariin! Tänään me tehdään vähän erilaista, koska IEN servot on ollut niin kuin viimeisen vähän yli tunnin niin kuin miten se sanotaan, niin kuin hetkone. Nyt tuli ihan totaalinen ajatuskatkos. Servot on ollut alhaalla, joo, se on se termi mitä mä hain. Servot on ollut alhaalla, eli mä en voi niin kuin kuvata normi FIFA-videoa. Elikkä ainahan mä voin käyttää sitä mun aikakonetta ja hypätä vanhempaan FIFAan. Eli pelataanko me retrofifaa tänään? No itse asiassa ei sitäkään, koska edelleenkin ne servot on alhaalla, ja tää ei koskaan FIFA 18, vaan tää on niinku kaikkia fifoja. Joten, mitä mä kelasin tänään kuvata, niin me tsiikataan FIFA 17 legendoja, ja legendojahan on paljon sellaisia niinku kortteja, mistä ei tullut ikonikortti tänä vuonna. Niin puhutaan niistä, ja puhutaan näistä niinku legendoista, mitä mä haluan ens FIFAan ikoneina uudestaan takaisin, koska se on muutama sellainen pelaaja, joita mä kaipaan niin kuin todella paljon. Tässä te näettekin näitä FIFA 17 legendoja. Ja jos te haluatte, että mä teen sellaisen videon myöskin jossain vaiheessa tässä, että niin kuin FIFA 19 ikoni toivelistan niin kuin näiden ulkopuolelta, nimittäin mun mielestä jäi teki hyvän niin kuin työn yleisesti näiden niin kuin ikonien kanssa FIFA 18 liittyen, niin kuin mitä pelaajia tuli, niin kuin paljon mitä jengi pyysi, R9, Ronaldinhoa, Terryä, että näitä niin kuin superhaluttuja ikoneita tuli paljon. Tosi mahtava juttu, mutta edelleen mä keksisin niinku helposti kymmeniä pelaajia, mitä mä haluaisin niinku FIFAan ikoneina niinku tulevaisuudessa. Ens FIFAan, jos te haluatte, että mä tällaisen toivelistaan, missä ei just näitä pelaajia, vaan niinku jotain muita vielä, niin hei, hitokkaa tähän videon tykkäys ja kertokaa kommentista, niin kun haluatte nähdä sellaisia. Mä sit tiedän, että siellä on niinku kysyntää, jos sille on siis kysyntää. Ja hei, jos oot vielä uusi täällä kanavalla, etkä oot tilannut kanavaa, niin tee se nyt tosta alhaalta tilaamalla. Se on hyvin yksinkertaista, täysin ilmasta ja tälleen. Ja vaikka toiska uusi tilaaja, niin painahan meistä tilauksen verran kelloa, liityt hashtag kelloklubiin. Ja niin saat sitten ilmoitukset videoista, kun se vaan sattuu toimimaan. No, tässä nää kuitenkin, tää on joku Footheadin oma, mä en tiedä mikä tää idea oli. Mut sit on pelejä. Pele tosi isokin on siis niinku reitingin puolesta korkeimmasta huonopäin, niin kun ymmärsitte jo näitä tästä niinku. Mut on pelejä, joita mä en tietenkään halua niinku, tai siis silleen niinku, tai siis haluan, että se on FIFAssa, mut kun se on jo, niin ei tarvi lisätä toivelistalle. Mut heti toiseksi korkein reitted legenda viime vuodelta, Beckenbauer. Sitä ei oo FIFAssa. Tässä on FIFA 18 siis. Elikkä tämä haluaisin todellakin takaisin FIFAan. Ois niinku kerran tää on ollut jo FIFAssa. Ne oli vähän ikävä, että niinku Beckenbauer vietiin meiltä pois. Jotenkin sääli. Niin 93 retted legenda, ja voisi olettaa, että tämän niin Prime olisi tässä FIFAssa 95 tai 96, koska täytyy huomioida sekin, että niin kuin tässä oli legendoista vain yksi versio, ikoneista kolme versioa, ja niin kuin pelkä on 95, se Prime on 98, niin Beckenbauer olisi varmaan 96 ehkä sen Prime, tai aivan fantastinen toppari. Ja olisi myös kiva nähdä yksi Beckenbauerin versio CDM, esimerkiksi se olisi niin kuin mielenkiintoista, mutta oli pelipaikka toppari CDM, mikä se onkaan, niin joka tapauksessa Beckenbauer olisi huikeeta saada takaisin FIFAan, koska se on vaan niin kuin ikoninen pelaaja, yksi kautta aikojen parhaista. Ja vielä nopeutuminen legendat vastaan ikoniasettelu. Kumpi on teidän mielestä parempi? Kummasta tykkäätte enemmän? Mun valinta on yleisesti ikonit, mistä mä tykkään enemmän legendoissa, niin legendojen nimitys. Se on niillä plussaa, musta legenda kuulostaa hienommalta kuin ikoni. Jotenkin se legenda vaan, se on niin kuin legendaarinen nimitys, ja siis jotenkin se on siistempi. Kortti design, mä en tiedä, nää näyttää nyt tavallaan freshimmiltä, mutta silti mä sanoin, että ehkä ikonit on ylipäätänsä hienompia. No ehkä vähän liian sellaista niin kuin toty kautta tots-tyyppistä ne ikonit, mutta on ne silti ehkä vähän hienompia musta kuin nämä legendat. Ja se on myöskin ikoneilla plussa, että niistä tulee kolme versioa. Ja vielä yksi plussa ikoneiden puolesta on se, että ne on kaikilla konsoleilla versus legendat oli niinku vaan Xboxilla. Että mä itsekin siirtyin niinku vuodeksi boxille legendojen takia. Vaihdoin pleikalle heti kun ikonit tuli, koska mä en ollut junnusta asti niinku enemmän semmonen PlayStation fanboy oikeastaan. Että mulla on ollut PS2, 3, 4 ja 1:stäkin tuli pelattua. En ikinä omistanut PlayStation 1:stä, mutta siitä on tullut kyllä hakattua aikoinaan paljon. Mut kuitenkin. Niin kumpi tämmöistä parempi, ikoni vai legenda? Kommentoikaa tuonne alas. Baresi on toinen äijä, joka ei oo enää tässä FIFAssa. Mä muistan, mä pelasin täällä ihan muutamat pelit FIFA 17, niin kun mä omistinkin tän jossain vaiheessa. Tää on kans, mä tiedän tästä jonkin, tai silleen niin jotain tästä pelaajasta niin IRL, mutta tää ei just sellaisia legenda, josta mä oon niin liikaa silleen, tai mulla ei oo niin liikaa infoa. Mä tiedän, tää on huikea topparilaikoina, totta kai. Mutta mulla ei ole niinku sellaista niinku tunne sitä tätä kohtaa, kun vaikka jotain niinku Ronaldinhoa tai Beckenbauer sun muita tällaisia tyyppejä kohtaan. Niin mulle tää ei ole mitenkään must have legend tai ikoni siis tulevaisuudessa, mutta kyllähän se kelpaisi. Mutta oli myöskin pelissä vähän silleen mun mielestä semi huono, koska, tai siis niinku näin korkeat legendaksi, koska tää oli niinku lyhyt kaveri. Ja tää oli 180 cm toppariksi, se vaan on lyhyt, mutta niinku
voisi tulla Fifaan takaisin any day, mutta mulla ei ole mitenkään se niinku pakottava tarvitse tätä kaveria takaisin. Sen sijaan täällä 90 rated George Best. Please EA, please, please, please. Tuokaa George Best takaisin FIFA 19. Tätä jää käytettiin ihan niinku pro-pelaajista saakka. Tosi moni käytti George Bestia viime vuonna ja se oli aivan loistava lappu. Se vaan oli. Että Besti mä haluaisin, kuvitelkaa tästä vielä parempi, George Bestin Prime. Ja taisi muutenkin niinku semmos niin hyvä, että ikoneissa ylipäätänsäkin oli laiturit ollut vähän ongelma yleisesti. Toki nyt on niinku Prime Ronaldinho vasemmalle, se on aivan huikee, sekin ollut viime vuonna. Mut oikein se laitaan Best menis täydellisesti, se olisi niinku Best pelaaja sinne pelipaikalle yksinkertaisesti. Että ehkä kaikkein eniten mä haluan niinku näistä, mitä ei ole tässä FIFAs ikoneina, niin näistä legendoista, niin Bestiä takaisin, se olisi mahtavaa. Myöskään Putrakuenio ei ollut. Mä pelasin tälläkin vähän aikaa. Mä myin tämän tyyliin parin pelkeen. Mä en tykännyt tästä yhtään pelissä. Tää on hyvin saman tapaan niin kuin statsiportti joku vaikka Luis Hernandez, mistä moni kyllä tykkää. Mut mulla ei mitään. Siis kyllähän tää kelpaisi niin kuin Espanja-tiimiin. Olisi varmaan hyvä lisäys. Tääkin oli muuten tosi lyhyt. Tää oli 170 senttimetriä, mutta tää tuo tommoset pelissä vielä lyhyemmältä. Siis ei toika mitenkään pitkään, mutta jotenkin tää tuntui niin kuin pelisen käsittämättömän lyhyeltä. Muistan, kun mä pelasin tällä hetken aikaa. Viimeistö totta kai hyvät 94 finishing peräti, mut Composure 64 strikerilla, haloo! Okei, en mä edes muistanut, että se oli noin huono, en todellakaan muistanut, mut kuitenkin. Niin, silleen, niinku kaikki nää legendat mä voisin ottaa ikoneina, mut toi ei mitenkään niinku must have, että on tyylisiä hyökkäjiä on jo tässä FIFAssa. Sit meillä on Van Nistelrooy, sen haluaisin takaisin. Ei ollut kovinkaan käytetty FIFAssa sinänsä, mutta vaan koska tää on semmonen niinku silleen niinku maailman sitä kautta, kun Nistelrooy on niinku pelannut huipulla, niin siinä on vaikka mulla enemmän niinku sitä niinku tunnetta kuin vaikka jossain Baresissa, niin mä haluaisin vaan Nistelrooyn FIFAa, mutta se olisi vähän samanlainen kuin Van Basten. Silleen hyvä hyökkääjä, mutta jengi ihan älyttömästi käytä kuitenkin, mutta Van Nistelrooylle peukkua, että tuu takaisin silti sieltä. Figo puuttuu myöskin, mulla on tästä niinku huonoja fiiliksiä oikeassa elämässä, koska Barcelona-fanina, te varmaan kaikki ymmärtyy, mä meinaan sillä, a.k.a. Sian pää, mutta Portugalin poista mulla on kyllä hyviä muistoja tästä. Tää oli ihan hyvä in-game kyllä, tää yllätti meikäläisen. Niinku tän statsithan, niinku katsoo pace ja shooting, ei toi mitenkään älyttömän hyvä. Mä puhuin, että tää Figo tuntui tosi fiksulta kentästä, teki hyviä liikkeitä, viimeisteli hyvin. Tää oli mukava pelata, joten Figokin voisi tulla takaisin. Ja Stoichkov, tätä puuttuu kyllä yllättävänkin paljon, siis jos nyt mietitään. Niin Stoichkov, ihan jees statsit, osa pelutti tätä, mulle ei ikinä jäänyt mitään sitä niinku erikoista fiilistä tästä. Mut koska tää on niinku bulgarialainen, bulgarialla ei vissiin ole yhtään ikonia tässä FIFAssa, niin voitais se tuoda takaisin kyllä ihan vaikka sen takia. Niinku Suomella on Litmanen, ja monilla pienemmillä niinku futismailla on muutenkin joku tietty pelaaja, niin Stoichkov on sitten bulgarialle just se pelaaja, että se olisi niinku mukava saada tähän FIFAan kuitenkin, tai siis niinku ensi FIFAan. Ja joo, sitten meillä on FIFA 17 löytyy molemmat loudroopit, tänä vuonna vaan yksi. Mä en nyt muista, kumpi se on näistä loudroopeista, joka on, oiskohan tää, toinen on ainakin Brian, oisko tää Brian Laudrup, ai kun on Michael Laudrup, ja sit tää oli Brian, eiks tää ollut Brian Laudrup nimeltään, joo kyllä, mä en edes muista, kumpi on FIFAssa, oiskohan tää Michael, ne jotka tiedätte, tai te jotka tiedätte, niin kertokaa mulle, mä en ois varma, kuvailen sitä, että mä en Laudruppeja kaipaa, mut jos, niinku silleen, mieluummin ei kumpikä, tai sitten molemmat mun mielestä, koska nää oli kuitenkin niinku, nää on veljeksiä, niin kyllä ne ansaitsis niinku olla FIFAssa samaan aikaan, tai sit molemmat poistettais niinku, ok, se on nyt jotenkin hassu ratkaisu, miten tänä vuonna vaan yksi on FIFAssa. Lineker löytyy myöskin, ei mikään spessu, ei tarvitse tulla takaisin, että englantilaisia ikoneja on muutenkin niinku silleen ihan sopivasti, että niinku, tällaisia tusina englantilaisia, niinku, siis joo, legendat on legendoja, mä ymmärrän sen, mutta tiedättekö, niinku legendaksi on vähän tusina pelaaja, niin en itse kaipaa ihan hirveästi takaisin. Bobby Moore on sitten täällä näin, tää on vähän sama kuin se Baresi, oli aika lyhyt toppari, mutta jos nyt jompikumpi englantilaisista pitäisi palauttaa, niin ehdottomasti se on tää kaveri, tää Lineker on sellainen, mitä mä en halua oikein. Ja sitten me päästään toiseen, niinku se niinku bestien lisäksi ihan must have, niinku Best Beckenbauer, ja tää seuraava kaveri on niinku mun ehkä top 3, mitä mä haluan takaisin. George Weah nimittäin. Voi pojat, tää oli Ibarpo isolla iillä. Ibarpo attribute-kortilla. FIFA 14 Ibarpo, siis tietäjät tietää, siis se lappu. Please. Mä näin vieläkin painajaisia siitä. George Weah. Omistin se viime vuonna jonkin aikaa myöskin. En edes muista, teinkö hirveästi sitä gameplaytä, mutta kyllä mä tän omistin ainakin, siitä on varma. Ja on sitä ehkä videoakin Weekend Leagueissä testasi aikoinaan. Ja siis katsokaa tätä kaveria. High-low, 93 pace,
90 finishing, 93 composure, 84 strength, hyvä stamina, jumping, heading, varsin pitkä hyökkäjä, 6 foot. Siis, en mä tiedä, tää on sweaty-pelaajien aatelija. Tän on pakko tulla takaisin FIFAan, please EA, make it happen. Ja sit on Hierro. Aivan huikea maalitykki myöskin niinku toppariksi, Ramosin esi-isä paitsi, että osas puolustaa myöskin. Hehe, no okei, siis Ramos, kyllä se osaa taklata ja tälleen, mutta Ramosin se sijoittuminen osaa vähän silleen, no, se ei oo ihan ehkä tämän kaverin niinku tasolla. Ja tää on niitä reaalineja, joita niinku jokaisen on pakko arvostaa. Mene kastiin Carles Puyol Real Madrid -fanesi. Jos sä oot Real -fani ja vihat Puyolia, niin mitä ihmettä sä edes duunat. Sä et edes rakasta futista silloin. Mut siis Hierro, ja sitä H-ta ei kuulu lausua espanjalaisista, että Hierro, niin huikea toppari aikoinaan oli, ja haluaisin FIFAan takaisin. Vaikka onkin Realin ikoni, mä haluaisin silti takaisin. Ja siis, oikeastaan, mä en nyt muista tätä maalimäärä, mutta mä nopeasti googlaan vähän, että kuinka paljon maaleja tää iski. Eli tosissaankin tultiin Wikipediaan, eli näihin kannattaa niinku vähän suhteutua varauksellisesti näihin niinku statseihin, mutta kyllä yleensä aika lailla oikeassa on tällaisissa tapauksissa, näin kyllä korjataan niinku aika nopeasti, jos on joku virhe, että niinku, mä sitten Wikipedian niinku luottamattomuutta ihan liioitellaan, mutta kuitenkin, niin nämä Realin statsit, se mua kiinnostaa lähinnä tässä, 439 peliä ja 102 maalia. Oliks tää strikeri? No ei, kun tää on toppari. Eli lähes joka neljäs peli maali topparille. Wow. Oikeesti. Ihan käsittämätön rekordi topparille. Niin kuin mä sanoin, Ramosin esi-isä. Vähän kaikessa parempi puolustaan ja parempi tekemään maaleja kuin Ramos. Ramoskin siis tekee kuin toppariksi paljon maaleja. Ja kun tsiikaa myöskin Ramosin noita tehoja, pitää huomioida myöskin se, että se on ollut myöskin light back jonkin aikaa ennen kuin siirtyi niin kuin toppariksi. Pavel Nedvedia, sen mä haluan myöskin takaisin FIFAa. Toinen on, käydään nämä kaksi samalla. Eli Nedved ja Cannavaro. Kumpikaan ei ollut FIFAssa mikään ihan super eliittilegenda. Niin kuin statsiensa puolesta, niin kuin Cannavarokin oli kohtuu lyhyt ja tälleen. Ja Nedved ehkä vähän hidas laitaan. Siis ei nyt silleen hidas, mutta tiettekö, niin kuin jos haluaa metapelaa, yleensä se vaatii sen 90-ish pacein laidalle. Mut silti molemmat mä muistan hyvin, niin kun ne on taas sen verran kuitenkin niin kuin nuoria legendoja, että mä oon seurannut niiden uraa, ja niin molemmat ihan fantastisia pelaajia. Cannavaro oli valittu vuonna 2006, muistaakseni maailman parhaaksi pelaajaksi, niin kuin tosi harvoin puolustaja voittaa sen palkinnon. Se oli noitten Italian MM-kullan jälkeen, että siitähän se osittain tuli siis, ja Cannavaro siinä niin kuin yksi avaintekijöistä totta kai. Ja Nedved sitten taas aivan käsittämättömän niin kuin kaunista, siis sen pelityyli oli käsittämättömän kaunista yksinkertaisesti. Kunnon liahuletti, erittäin taitava pallon kanssa. Nämä kaksi mä haluaisin myöskin totta kai molemmat. Ja sitten Ryan Giggs on kans yksi Manu-legenda. Voi pojat, Ryan Giggs. Jos joku pelaaja pitää liittää Manuun, niin yksi niistä on Giggs ja toinen on Scholes. Mä en tiedä, oliko Scholes vaan yhden vuoden FIFAssa? Yksi vai kaksi? Ja sit se vaan niinku poistettiin. Ensinnäkin nämä statsit on niinku Scholesille ihan liian huonot. Siis sillä pitäisi olla ehdottomasti paremmat. Tai siis näistä niinku moni valittaa, miten on näin heikot. Se on kyllä, tää ei niinku kuvasta kuinka hyvä Scholes oli kentällä. Mut Scholes ja Giggs ja niitten primit. Mä voin kuvitella, että jokaisen Manu-fanin unelmaa. Ja myöskin mä haluaisin siis varsinkin tyyliin Scholes ja Giggskin kelpais. Todellakin. Mähän ostin FIFA lopussa myöskin Ryan Giggsin mun legendatiimiin. Ja se on sitten siellä keskittelijänä. Ja onko vielä joitain, joita puutuu? Tää Syker ei oo ainakaan enää. No. Strikeri on ihan hyvä defending. Mut muuten nää statsit on vähän silleen keskinkertaiset. Ei mulle mitään tarvetta oikeastaan, että toi tuotas takaisin, jatketaan listaa. Littiä löytyy sun muita. Ja oikeastaan tätä video on mennyt jo sen verran kauan. Ja täällä niinku tää lista jatkuu. Täällä on tää ja sitten vielä kolmaskin sivu. Ja tässä on niinku paljon näitä Lowrated-ikoneja, anteeksi, legendoja, mitä ei ole aina tässä FIFAssa. Et tässä on niinku vielä paljon puhuttavaa. Niin jos tautta tästä vielä kakkososan, missä mä kävisin noin loput. Käydään vielä yksi pelaaja tässä. Mutta jos tuli vielä kakkososan tästä, missä mä käyn noin loput, kuin muuten niitä onka sitten niitä legendoja, niin kertokaa tuolla kommentissa, että niin kuin joku tyyli, että toinen osa, jotain vastaavaa vai yksinkertaisesti. Mut viimeinen pelaaja, joka me käydään tänään läpi, joka ei ole enää FIFAssa, on Lehmann. Muun muassa Arsenalissa pelannut maalivahti, joka ihan vaikka sen takia olisi kiva saada FIFAan, oli tärkeä osa Arsenalin menestystä. Voi niitä kultavuosia, kun Arsenal menestyy. Mä kaipaan niitä aikoja, mut kuitenkin. Statsien puolesta aika keskinkertainen legendaveska, mutta muutenkin legenda- ja ikoniveska, niinku, ne on vähän silleen, kun siis veskoissa statsit aina kerro kaikkea, kun veskat on niinku silleen, joku toimii toisella, toinen taas toisella, että se on silleen, ei oikeastaan niinku,
No David De Gea on useitten lempiveska tässä Fifassa. Toinen monin suosikki on niinku Färman. Mutta harva veska on sellainen, että kaikki tykkää. Joku vaikka Ederson jakaa tosi paljon mielipiteitä. Sama ikoniveska olisi. Toiset tykkää vaikka Schmeichelistä, toiset taas vihaa sitä veskaa. Ja munkin kokemuksen perusteella ikoniveskat on vähän silleen epätasaisia. Ja sama näissä legendaveskoissakin. Oli Lehmann ja Van der Sar ja näitä. Niin mä oikein tiedä, kaipaanko mä silleen niinku... Siis on sen tähän kiva Fifa, mutta niinku pelillisesti... Ehkä turhin pelipaikka niin kuin legendalle, minkä kannattaa satsata rahaa, tai ikonille on niin kuin maalivahti, kun ei ne kuitenkaan, ei ne vaan oikein tarjoa rahallensa vastin, että kun De Gea nostaa halvemmalla kuin minkä vaan ikoniveskan tai Färman, niin puhumattakaan Färmasta, se on niin kuin tosi halpa. Joka tapauksessa täällä oli tosi hyviä legendoja, mitkä puhuttu tässä Fifassa, niin kuin mä puhuin, mun kolmen kärki, mitkä mä haluan Fifaan takaisin, on George Best, Beckenbauer ja toi George Weah. Weah lähinnä eniten niin kuin Fifan kannalta nimenomaan, että niin kuin Beckenbauer ja Best, siinä on myöskin on Fifa-arvoa, mutta sitten on myöskin enemmän sitä tunnearvoa, varsinkin Beckenbauerissa. Ja Giggs ja Scholes on myöskin aivan fantastisia, tässä on niin kuin paljon. Lisää on käytävänä vielä, että niin kuin näistähän monikaan ei ole enää Fifassa, joten... Toinen osa, jos haluatte, kertokaa kommenteissa. Ja jos sä pidit tästä videosta, droppaa ihmeessä tähän videon tykkäysviimeistä tässä vaiheessa. Ja tilaa mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä vieressä on myöskin pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkityt videon kuvauksesta alhaalta. Se ois moro!